Morjesta vaan kaikille, se on Mäkkäri täällä. Ja tässä videossa mun olisi tarkoitus opettaa teille, miten speedtrickata. Mähän on jo aikaisemmin tehnyt tästä tutoriaalia, mutta mä ajattelin, että mä osaan nykyään vähän speedtrickata paremmin, jota mä voisin tehdä siitä uuden versio myös sitä tutoriaalista. Ja mun olisi tarkoituksena opettaa niin kuin ensinnäkin ihan semmoisille, jotka ei osaa ollenkaan speedtrickata, ja myös niille, jotka osaa, niin tehdä sitä nopeammin. Speedtrickkeminen, mitä se on? Se on sitä, että päästä sitten shiftistä irti aina silloin välillä, kun te prickkeette, joka tekee teistä nopeammin. Sitten näette. Jos mä en päästä siitä irti, niin se on tosi hidasta. Ensinnäkin, älkää tehkö sitä tälleen suoraan takaperin. Jos te speedbridgeette tälleen, te teette sen väärin, koska tää on hidasta. Mä tiedän, että se saattaa olla aluksi helpompi opetella, mutta mä kuitenkin sanoisin, että opetelkaa vaan suoraan tälleen oikein. Eli tarkoituksena olisi, että pidätte joko S ja D pohjassa. Mulla on keystroke tuolla ylänurkassa, te voitte sieltä katsoa S ja D pohjassa ja olette näin. Tai sitten A ja S pohjassa ja olette näin. Mä itse tykkään pitää S ja D pohjassa, mutta mä saan kyllä molemmin päin bridgeä. Nyt kun te osaatte painaa oikeat nappeja, niin menkää siihen blokin reunalle ja se, että mihin te aimaatte, niin on suunnilleen oikeastaan aika lailla keskikohtaan tuo blokki, että näette. Sillä ei ole niin väliä, se voi olla vähän ylällä, vähän alalla, mutta pitäkää se avaa tuossa keskikohdassa. Mä saatan ehkä tykkää pitää sitä jopa pikkasen alempana tälleen. Keskikohtaan alempana, se on ehkä se mun tyyli. Okei. Sitten, se ehkä tärkein asia. Timing. Miten te timingaatte teidän asiat? Ensinnäkin tässä vaiheessa mä suosittelen, että laittaa semmoisen asian kuin block outline päälle. Se helpottaa mua tosi paljon jostain syystä, mä en tiedä miksi. Block outline, mä tykkään laittaa sit josta tosi paksuksi, sit niinku näin. No, mulla on tämmönen outline tässä blogin ympärille, mitä mä katsoin, joten sen mä näen selkeimmin, että minkä blogin päällä mä oon. Mä voin tehdä hidastettuna vähän sitä timingia. Eli periaatteessa sä klikkaat, painat taaksepäin, meet pois shiftistä, meet takas shiftiin ja klikkaat. No menet hetkeksi aikaa pois shiftistä, just kun oot pessannut sen blokin ja menet takas shiftiin, että sit kun sä oot taas blokin reunalla, sä oot shiftissä. Ja sitten tää voi pikkuhiljaa alkaa nopeuttamaan. Vielä kerran. Siis sä oot shifti pohjassa, ja klikkaat, ja jatkat menee tänne taaksepäin, ja sit sä shiftaat uudestaan ja placeat sen blokin. Ja sit kun sitä nopeuttaa, niin siitä tulee about tämmöstä, ja sit sitä voi vielä nopeuttaa enemmän. Ja sit tulee jotain tämmöstä. Okei. Sitten, kun te ootte oppinut ton. Niin, mä kerron teille, jotka osaa speedbridgeä, että te, jos te holdaatte teidän right-linkkiä silloin, kun te speedbridgeä, että te ootte hitaita. Okei, mäkin tein sitä silloin mun viime tutorialin aikaa, mä holdasin right-linkkiä. Mäkin holdasin right-linkkiä, mutta se on vaan hidasta, älkää tehkö niin. Mä voin näyttää teille ero, jos mä holdaan right-linkkiä pohjassa ja speedbridgeä. Okei, kyllä tää on nopeampaa kuin normal bridgeä menee, tästä voi olla vaikka hyvä aloittaa. Koska silloin voi keskittyä pelkän shiftin timingaamiseen. Mutta jos mä vedän tonne ihan loppuun asti. Niin se mun aika oli 11.949. Mutta jos mä timingaan, milloin mä klikkaan. Mä sain 9.5. Mä oon pystynyt saamaan 8.5. Että niin. Siis timingatkaa teen klikit samalla. Eli elkää vaan pitääkö pohjassa. Rämpyttäminenkin saattaa toimia, mutta se on mun mielestä tosi vaikeaa silloin timingaa tuota shiftiä. En tiedä miksi. Kyllä menee ihan yhtä nopeasti, kun toi timingaa mennäkin aika usein. Mut silti, timingatkaa. Se on vaan helpoin tapa. Aina kun ottaisin blokin reunalla, niin painatte shiftin pohjaa ja klikkaatte ja sitten niin päästätte irti molemmista. Ja kuten näette, niin mä saan 8 CPS, kun pritkeen tossa ylällä, kun mä timingaan. Se on sen takia, että mä double klikkaan. Koska se on mulle jostain syystä helpompaa dobleklikkaa kuin singleklikkaa, mutta kyllä mä voin sitä singleklikkaamallikin tehdä, jos näette. Mutta niin. Sit vielä, että jos haluatte mennä ylöspäin kuin te speedbridgeette. Esimerkiksi jos teidän maali olisi nyt tuolla, mihin te haluatte bridgeetä. Tai muuten vaan haluatte ottaa high groundia. Niin te speedbridgeette. Sit mun taktiikka on, että mä en rämpytä hetken aikaa butterflylla right-klikkiä silloin kun mä hyppää. Niin silloin se on helpompaa, mun ei tarvi silloin timingaa sitä. Ja sitten, niin. Ennen mä tein silleen, että mä rämpytin, sit mä tein tommosen ylimääräisen tohon, joten jos te tiputte aina, kun te hyppäätte, niin se voi olla helpompaa teille. Mut jos te vaan pystytte, niin tehkää se silleen, että jatkatte suoraan sitä bridgeämis näin. Okei, okay. Ja sitten, tärkein osa, teidän pitää vaan harjoitella. Koska kuten mun videossa näette, niin mäkin en oo kovin konsistent, mä tipun aika usein. Mut ei sillä voi mitään. Silti mä oon paljon nopeampi kuin mitä mä oon ollut ennen. Ja myös sanoisin ehkä vähän enemmän konsistat kuin mitä mä oon joskus ollut.
Okei, sitten vielä diagonal speedritke, joka on monille se vaikeampi, vaikka nykyään mä tivun vähemmän kuin mä diagonal speedritke. Varmaan koska se ei ole niin nopeata. Tässäkin mä vaan rämpytän right-clickia, tänkin voi timingaa. Mutta tässä mulle ei ole sitä jostain vaan helpompaa, että mä rämpytän right-clickia. Me mettetään blogin reunalle, katsotte suunnilleen tohon kulmaa. Sitten shifti irti. Tai kun placeatte blokkeja, shifti irti taaksepäin. Shifti pojaa, niin on. No. Periaatteessa niinku speedritke, mutta placeatte aina noin kaksi blokkia tällä kerralla. Ja sitten vaan vedätte tälleen. Ja itse asiassa, jos te speedritkeltä niin kuin minä, eli timingaatte, niin mä oon saanut hyvin helposti aikoja, jotka on alle 9. Vaikka nyt 8.7 esimerkiksi. Niin silloin te ootte nopeampia kuin priisylipritke. Siis priisylipritkellä mä oon saanut tässä ajaksi suunnilleen niin kuin 9, about tasan 9. Eli siis jos te speedritkeltä ja timingaatte, niin te voitte olla nopeampia kuin priisyly. Ja yleensä ei myös enemmän konsistentti, eli te ette tipu niin paljon. Ja totta kai on monia muita niinku pregames-metodeja, mitkä on nopeampia. Mut kuitenkin, tää on ehkä se helpoin, tää on se eniten konsistentti. Jos te pelaatte Bedwarsia, niin tää on niinku teidän periaatteessa pakko oppia, jos te haluatte pärjätä. Okei, tää oli tällä kertaa vähän tämmönen nopeampi video. Nyt on aamu, joten mä en jaksanut tää mitään pidempää videoa. Toivottavasti opitte jotain. Ikänä vain ensi videon tai streamin parissa. Se olisi sitten vaan moi. Moi.